Hallo David, ja era Asvalti main miluntu. Päivis. Mun on malle Juhan Mattis Tyyri, mille tal kulta käinnos. Mun on paata saamelas jälle mai parakan riihkai kaskasas paata tuoluin juo vihtamblo jäki. Jälle on aive challi maimmi paata almakin sernis. Tal mille kulta käinnos tämän suurimmassa paata tuolla koulus saamis. Taappe olmot lähaippas tasa jantnon muu muuta pohta. Tai niin kuin miellit muuttamaan innis kautsi maanu. Ja manimus reutalämi, talkalla reutalämi, että tietysti minun vähän muosehuhtit, kun minun pallahat, että reutalla nu ollut tämän diljat, ja se on taas tuolla vaihkuussa mikki. Muhto, millä ehkä harjana neljä, tasa luontuu reuta. Taappe millä ole tatsa, että jahki ille jäkii velja. Tämä merkka sellana tälki heillä huuhtalaikke juhki jäkii. Mun nuppi jahki pohta aalo erälaikke. Mutta tämä merkka se mai nuppi erätinkä, millä empo tehdä mikkiä, mikä hälle puototuolus. Ja tälle rahat jahki ille mai jäkii velja nuuma pohtuikumalla. Hän jos jäkii manis pohta purri jahki. Purri jäkii manis sahta pohta hän jos jahki. Mutta on pöyt haari harjit, iedjat, tasa-ahte, plaanet, tanektui, muuhin po luontulle. Tämä merkki sellainen, että kuhki haikki plaanetakin ja rappe, tai hillet, jant on tasa-aht, kehtseli uhtsa, tämmöitä juuva stabiliteita, tällä amassa nimin kielessä. Kuhki haikki plaanen tappele, ja heivi hiedjas tämän reutaväämmäin. Ja tain alkoi tappeläke ollu mahtu tarkkaan reutanemipirra ja muuta vaihkua sikki luntu ja jalahusaija. Ja mun jahkan, että min mahtu, unni alkoi mahtu, pohtale tehalas tai tain pohtaikis mä saan mielmanna tai kun tarkkaan reutanemipirra tällä tiedihu.